Mitataan 7 desiä jauhoja. Pelkät vehnäjauhotkin käy, mutta mulla nyt sattuu olla niin vähän näitä vehnäjauhoja, että mä laitan vähän muutakin tänne. Ja sitä paitsi siitä tulee parempi, kun on vähän eri maku. Mittakin on sopivasti just 7 desiä. Noin. Nyt ne jauhot on täällä lasikulhossa. Muovinenkin käy, mutta tästä jotenkin se taikina irtoaa paremmin. Sitten mä laitan sekaan teelusikka suolaa ja puoli teelusikkaa kuivahiivaa. Noin. Jotka sekoitellaan tänne jauhojen joukkoon. Sitten tarvitaan 3,5 desiä semmoista 42 asteista vettä. Eli mulla on tässä mitassa nyt 2,5 desiä ihan kylmää vettä. Ja mä lisään sinne kivua vettä desin verran. Sitten kokeillaan. Tuliko siitä sopivaa? Tuli. Elikkä sitten humpsautetaan tää vesi tänne jauhojen sekaan. Sekoitellaan. Nyt meidän leipätaikina on piilotettuna tänne elmukelmun alle. Sieltä se alkaa pullistella, kun hiiva alkaa elää, niin voit sitten käydä vähän painelemassa tätä ilmaa pois täältä. Mutta niin, että tämä kelmu on tiiviisti täältä reunoilta paikallaan. Sitten annetaan taikinan nousta noin 12 tuntia. Ennen kuin päästään leipomaan ja laittamaan se uuniin. No niin, nyt taikina on noussut ja laitetaan pata uuniin. 225 astetta. Sillä aikaa käännellään taikina. Taikina on tässä jauhotetulla pöydällä ja sitten on laitettu vielä jauhoja päälle. Käännellään sitä tällaisella nuolialla. Aika löysältä vaikuttaa, mutta eiköhän sitä leipä saada se pitääkin olla löysä. No niin. Sitten taikina laitetaan vielä lepäämään puoleksi tunniksi noin. Vaikka tuohon samaan kulhoon.
sitten taikina heitetään pataan. Nyt taikina on laitettu. Sitten laitetaan taikina kuumaan pataan Pistetään ja paistellaan kannen alla kansikivi puolisen tuntia. Nyt leipää paistellaan vielä vartti uunissa ilman kantta. Tsadam! Ja leipä on valmis. Kuulostaa hyvältä.